Hello. Mä oon toi Reisklumu. Varmaan arvasittekin. Kun mä näin, että me Alman näköinen muija meni tällä rusetit päässä pois. Oot sattunut näköistä? Ei. On se melkoinen muija. Jumalauta pitää Janos äijäskin. Ja nesteytys on erittäin tärkeää. Mä koivua lähdin ottamaan ja tämmösen yhden oksan mä sain. Tää on nätti. Kyllä sä tästä vähän saunavihtavärkkiä saat. Oikein hyvä. Juu. Mä muut keksin. Hyvä. Niin, oles hyvä. Pistät vaan pakkaseen pussia ja pakastat. Ja muistat sit talvellakin reiskaa. Semmoinen ihana reiska. Onks täällä jotain muut kommentnaisia onkaan? Ei täällä mä aika tietysti tänne. Kaikki sentraalisantavat tänne kehittyy. Täällä syödään hyvää. Tää on varmaan Koivuniemen Paula äiti. Sulla niin jotenkin Reetta Karpo, missä se on? Siellä. Ihan varmaan, ainakin serkkuille. Ainakin. Kauniina. Säilyy rouva. Juu, ja sit on hieman kaukonen. Joo, tässä on kierretty. Kun mä se Alma kelkkaa meni retkahtamaan ja maailma olisi ollut täynnä paljon parempia nimiä kuin se. Ai juu, mikäs mulla täällä on? Ai, mulla tähän näin vähän iloliämpi, ettei maailma niin tuisaan. Otetaan, mä ilmeisesti ymmärsin, että täällä syttärit juhlitaan, niin otetaan nyt tää. Mikäs sun nimessä? Mä oon unohtanut, kun säkin mun kanssa tanssin, joskus olet varmaan. Virjo. Virjo, juu. No otetaan Virjo kunniaksi, koska siinä on tämmöisen kölkö. Pikku siivut. Virjolle pitkää ikää terveyttä ja oikein vallattomat 5 vuodet alkakoon. Ja konjakki puree sit niin, kun meidän Almakin valittelee näitä kuumialta. Voi töissäkin ottaa vähän konjakkia ja sanoa vaan pomolle, että lääkäri määräsi. Äläkin. Teillä on varmaan joku semmoset mikrofonit, niin te puhutte siihen ja juu, odotas, niin mä otan vielä tsömpsyt. Mä katosuun sit, kun tuli niin helvetin kuuma. Ja missä olet? Jossain katolla vai? No ethän käy mitään tikkaa tuon alas. Mutta ei varmaan semmosia puhelut tulleen. Sitten sä otat taas sömpsyt ja sanot, että luulet sä Jumalalta, että mä tulen sua sieltä pelastamaan. Et mä haen vaan numeroit, niin se soittaa. Et soit 112, että tää on ihan väärä numero. En mä oo palolaitoksen lommia. Ne pelastaa sit välillä vaan kissoja. Kuumia kesäkissoja. Juu, täällä on. Ai, sais letittää tämäkin visuka hiukset. Katsokaa vaan. En rupee kenenkään perusteet sekoittamaan. Täällä on kyllä melkoiset parpaajat nyt on hyvän näköistä siivua, enkä puhu pöydän antimista. Millainen noin miehet, tää näin tommonen lihavarasto tuossa keskellä salia ja miehet istuu tyyneen vaan ja hymyilee. Luulis olevan jonkunnäköistä telttaa pystyssä. Oi herra. Kuule, kävisikö sun pieni voimistelutuokio?
Mä ajattelin, että kun sä sitä kahvissa... No, kokeillaan millä käy. Joo, selvä. Harmi, kun sä heti lupasit. Tiedätkö, mikä olisi ollut mun taktiikka? Mun pakko se kertoo nyt tässä kohtaa. Mä otan nyt pienet lääkkeet tässä. Se sama koskee niin kuin miehinkin, että kyllä niilläkin ne kuumat taluttaa. Kaikki ne menee kumminkin pesuun. Sen tähden ne kulkee niin kauhean lujaa, ei sit tässä iässä kato, kun niillä on niin kauhean kuuma, niin en huomaa sitä kuumuutta, kun ne kulkee eteenpäin. Kato, jos se sais tullut mun kanssa, niin tää olisi ollut mun viimeinen valttikontti. Tässä vaiheessa muijat päin lähtee. Ja tää pusero on niinku muistoa siitä, kun mä oon ollut semmonen Adonis. Mä oon ollut keskiaukeama poika, jos sai jallus tai oliko se playboy tai mikä se oli, mutta kuitenkin niin mä sain tämmösen paidan. Mä nuoren sit kaikissa diskoissa oli. Misukut oli, kuinka paljon. Sitten se Alma löytyi jostain Saamarin siivouskomerosta. Voi sitäkin. Alma parkaa. Kai mä tässä kärsin. Ei kiitos. Toiselta allikunta. Joko me morsiusviikki on menikö jo ihan väärään kohtaan? No hyvä rouva vähän.